Nyt se on päällä. Nyt se on. Yritä. Yritä edes laittaa päälle. Yritä. Yritä laittaa se päälle. Yritä. Minäkin yritän nyt. Yritän. Ohjelma yritti ja minä yritän ja ihmiset yrittää ja kaikki yrittää. Yritellään. Yritellään ja pyristellään. Kuin pikkulinnut tuulessa. Pyristellään, perkkule. No niin, ja nyt yritän. Nyt minä täältä yritän. Laitan tuolta X:stä yritän painaa, yritän hakea työpaikkaa ja yritän olla pätevä ja yritän elää tässä elämässä järkevästi. Yritän. Yritätkö sinäkin? Yritellään porukalla, yritellään kaikenlaista. Yritellään niin, että yrkinät pyrkii. Yritä. Yritä vielä kerran yritä. Yritä ja pyristele. Pyristele ja yrittele. Yritellään. Porukalla yritellään niin. Yritellään paljon, yritellään. Ja nyt minä yritän. Ja ehkä ylitän.